Tervetuloa Ropehiiren koloon. Mä oon Kuusniemen Tuomas ja tänään on vuorossa neljäs pelinjohtajan Loki. Me pelattiin tuossa viime viikon loppuna taas vajaalla miehistöllä. Tämmöistä tämä kesäaikataulu on. Se oli jänniä juttuja. Me kokeiltiin taistelua ekaa kertaa. Ja täytyy sanoa, että mulla on ollut näitä ongelmia tämän threat-metavaluutan kanssa. Eli kun pelaajat käyttää momentum-juttua parantaakseen osaansa, niin sitten pelijohtaja käyttää threat-juttua samalla niin kuin vaihtosuhteella sitten tehdäkseen asioista vähän kinkkisempiä. Ja mulla on ollut ongelmaa sen kanssa, että miten käyttää tätä pelijohtajamielivaltaa. Että kun siinä on pelijohtajalla on periaatteessa oikeus tehdä mitä lystää, niin kuin pelijohtaja painotteissa peleissä yleensä on. Mutta kun threattiä käytetään pitkälti silleen, että muutetaan tilannetta jollakin tavalla, niin sitten se vähän on sotinut mun pään sisällä sen kanssa, että mulla olisi absoluuttinen tämmöinen jumalainen pelinjohtaja kerrontavalta juttu siinä, millä komplikoida tilanteita. Nytpä niin kuin hoksasin jutun, kun mä kokeilin sitä, että mä lukittin aika lailla kaikkien juttujen vaikeustason yhteen. Että oli käytännössä niin kuin yhtä vaikeustasoa olemassa niin kuin lähtökohtaisesti. Että kaikki, mikä oli sen yläpuolelle, oli sitä, että mä käytin threattiä siihen, että mä nostan sitä vaikeutta, tai että oli joku komplikaatio pöydässä, joka vaikeuttaa sitä hommaa. Mutta mä en suoraan niin kuin pistänyt sen korkeampaa vaikeusastetta. Se toimi ihan mukavasti. Pitää kokeilla vielä enemmän kyllä, että miten se pelittäisi, mutta loppujen lopuksi se yksinkertaistaa hommaa. Ei tarvi miettiä sitä, että minkä vaikeustason juttu mikäkin on, kun jos keskittyy sitä pelaamaan sillä, että miten muuttaa sitä tilannetta, käyttäen sitä valuuttaa siihen, että tulee semmoinen jännä pelikokemus. Se mua alkuun huoletti se juttu sikäli, että mistä mä saan tarpeeksi threttiä, että mä voin sitten sotkea asioita, että mä voin pitää sen niin kuin eloisana sen tilanteen. Mutta kun me päädyttiin taistelutilanteeseen tässä nyt, niin sehän helpotti kummasti, koska siinä tuli paljon nopanheittoa. Ja nopanheitoista, kun jos NPC onnistuu heitossaan enemmän kuin tarvii, niin sitten siitä tulee threttiä pelijohtajalle. Ja tässä tilanteessa mä sain sitten threttiä sieltä ihan mukavasti. Ja se pyöri tosi hyvin. Se pyöri tosi hyvin. Vaikka mä olin alkusessio ihan jäässä. Mä olin aivan hirveässä jäässä. Että mikään ei tuntunut toimivan. Mä en tuntunut löytävän mitään. Ja mikään mulla ei vaan pysynyt silleen niin kuin hallinnassa. Mutta sitten kun päästiin vähän alkuun tässä niin kuin nopan heittelyssä ja niin kuin valuutan käyttämisessä, niin kyllä se siitä sitten lähti ihan kivasti pyörimään, ja täytyy sanoa, että tuli erityisen hyvä semmoinen niin kuin rytmitys, dramaattinen rytmitys siihen hommaan, ihan pelkästään näillä valuutoilla. Et se voi olla, että nämä valuuttojen käyttäminen, jos keskittyy siihen, niin se peli saattaa tarjota sen niin kuin dramaattisen rakenteen ihan siltä pohjalta. En ole mitenkään varma, että oli yksi niin kuin yritys, tai no kyllähän tässä on useampi sessio tullut pelattua, mutta tämmöinen niin kuin tietoinen yritys jättää ne vaikeustasot miettimättä ja sen sijaan keskittyä siihen valuutan kanssa leikkimiseen. Mutta oli kyllä tosi hyvä sessio, paljon parempi kuin osasin odottaa, varsinkin kun jouduttiin aloittaa myöhemmin ja porukka oli vähän väsynyt ja se sitten venähti vähän pitkäksi, mutta ei huonolla tavalla.
Ei, kukaan ei myöntänyt ainakaan, että olisi ollut tylsää, ja mulla ei ainakaan ollut tylsää. Ja niin, seuraavana sitten, en tiedä vielä mitä seuraavassa sessiossa tulee tapahtumaan. Tällä sessiolla siinä on seuraamuksia. Ja mahdollisesti pistetään sitten koko porukka vähän niin kuin, niitä seuraamuksia sitten käsittelemään. Mutta mä aion jatkaa kokeilua nyt, että mä pidän kaikki vaikeustasot ykkösenä, ellei ole jotain tosi hyvää perustelua sille. Mutta mielellään käytän niitä valuuttoja ja keskityn siihen sen käyttämiseen ja sillä leikkimiseen, niin sillä katsomaan, että löytyykö sieltä se semmoinen niin kuin mekaniikkaan leivottu draaman kaari. Mä en usko, että ne on ollut niin ovelia, ne suunnittelijat, että ne olisi kehittänyt tämmöisen niin kuin sisäisen draamankaan rakenteen sinne, koska se on aivan järkyttävän vaikeaa saada aikaiseksi. Mutta vahingossa saattanut hyvinkin tulla, ja kyllähän opelit on, kyllä ne on osaavia, mutta niillä on ollut mäjää kummasti mukana, jos ne on saanut näin hyvät systeemit aikaiseksi. Mutta katsotaan, miten se kestää sitten, kun on avaruustaistelusääntöjä ei ole vielä kokeiltu, tai tämmöistä niin kuin, operointia aluksena, että USS Curiosity itsessään ei ole vielä niin kuin, tehnyt hirveän paljon, että yhdessä sessiossa oli tämmöinen niin kuin, vetosädehommeli, mikä se twitti, mutta se oli vähän semmoinen niin kuin, yksi heitto, ja se vaikutti ihan hyvältä. Mä hoksasin tuossa sessiossa, että mä käytin siellä loppupäässä semmosia, mä käytin tämmöistä ihan yksinkertaista, niin kuin heitetään ja selvitetään, että miten käy. Ja niin kuin yhdellä heitolla selvitetään, että pääsettekö ajoissa sinne, minne haluatte mennä. Mutta mä en niin kuin siinä tohinnassa hoksannut, että mä olisin voinut tehdä sitä moniaskeleisemman tämmöisen niin kuin, hetkinen, mitenkäs ne meni, Extended task tässä. Muistuttaa hyvin pitkälle Dungeons and Dragonsin nelosedikan skill challengea. Ja vaikuttaa aika silleen, niin kuin fiksulta jutulta. Mutta katsotaan, miten käy, mitä sitä keksiä. Mä oon niin kuin ongelmallisen improja, että mä oon tosi heikko preppaamaan juttuja, niin. Katsotaan, miten Extended Task, joka vaatisi ehkä vähän niin kuin ennakkoharkintaa mielellään, miten sen saa sitten aikaiseksi. Mutta toivotaan parasta. Ja eipä siinä, pitäkäähän poimu käyminne sopivan lämpiminä. Ja ensi kertaan kiitos katsomisesta. Pelin henki olkoon kanssanne.